Sinälä, teidän takia menetimme parhaan aseman. Lisäksi toitte komppanian etelän kautta, missä meni 2 tuntia hukkaan. Haavoittuneiden varmistuksen takia ryhmitys oli liian harva. Muutenkin sotilaat olivat tappioiden lamauttamia. Minä tunnen tilanteen, enkä tarvitse selityksiä. Komppania hävisi pelin, kun te sen tunnustitte hävityksi. Nyt järjestätte nopeasti komppanian miehitys näihin valmiiksi kaavittuihin asemiin. Vänrikki Anders saa granaattikonekiväärit. Käskin heittää granaattikonekiväärit menemään saadakseni miehistön kantamaan haavoittuneet. Heitetty menemään! Jumalauta, luutnantti! Tahallista vihollisen auttamista! Minä käskin tuoda kaluston mukana! Te olette komppanian päällikkö, ettekä mikään sairaanhoitaja! Voitte pelastaa maineeni sillä, että linja pitää. Terästä selkärankaan! Saul, ota tuosta asema vasemmalle, noin 5 metrin päästä. Selvä. Tuntematon jäsmä siihen. Sinälä, otatko kummin kahvia? Otatko kummin kahvia? Joo, no kiitos. Taisin nukahtaa. Niin, kyllä minä huomasin. Vaan sieltä taitavat taas tulla. Eivät taida paljon lepoa antaa. Onko se nyt mun vuoro kuolla? Taisteluasemiin! Taisteluasemiin! Antti Boomer tulee meille täydennyksenä esikunnasta. Jaha. Aha, tervetuloa. Vastaa tämän roskan tuottamisesta. Viestiyhteydet ovat poikki. Puolustus on romahduspisteessä uusista robottipyrkeistä huolimatta. Imperin kanssa on yritetty solmia aselepo, mutta turhaan. Imperi ei ole hyväksynyt sitä. Ja Lontoki on nyt raivossa meille. Kun aselepoa on neuvoteltu. Imperistä on saatua torjuntatuotto, mutta miten? Herra kenraali, minulla on vielä eräs keino takataskussa. Olen koonnut salassa uudenlaisia joukkoyksiköitä. Telepaattinen viestikomppania koostuu mieleltään herkistä ihmisistä, jotka kommunikoivat ajatuksen voimalla. Näistä ihmisistä muodostetaan sotatoimiyhtymien välille uusi telepaattinen viestiverkko Imperin tuhoama optoelektronisen viestiverkon tilalle. Niin ikään uusissa astraalikaukopartioissa palvelee rintamalta karanneita jääkäreitä, joilla on kyky irtaantua ruumiistaan ja siirtyä ajatuksen nopeudella haluttuihin paikkoihin tiedustelemaan vihollisliikkeitä. Kumpaakaan näistä yksiköistä Imper ei pysty mitenkään häiritsemään. Mitä ihmettä te puhutte, kenraali Mela? Oletteko te järjiltänne? Eihän moisia mielikuvitusjoukkoja ole edes teoreettisesti todettu toimiviksi. Tiedän sen. Mutta muuta vaihtoehtoa ei enää ole.
Kersantti Kara, kuuletteko meitä? Kyllä, herra kenraali. Kaikki riippuu nyt teistä, koko Suomen itsenäisyyden kohtalo. Vänrikki Kara, siirtykää Uralille, Imperin pääkaupunkiin, ja raportoikaa Imperin joukkojen keskitykset ja hyökkäyssuunnitelmat suoraan minulle ja kenraali Melalle. Hyökkäyksen painopiste on Ilomantsissa, johon on keskitetty 3 robottipanssareen vahvistettua kyyppiprikaattia. Kenraali Mela, organisoikaa välittömästi tuliisku Ilomantsiin kaikin jäljellä olevin rynnäkköhävittäjä ja muilla voimilla.